minä kysyn ensimmäiseksi, että koetko olevasi noita tai oletko ammentanut noituudesta tai minkä verran koet olevasi noita ja olisiko Marjut voisi aloittaa? Minä kun edustan täällä kansanperinnettä ja tämmöistä niin muinaistutkimusta, niin silloinhan noidilla oli vähän ikävä maine. Tiedän kyllä, että nykynoidat nyt tekevät kunnianpalautusta, mutta noidat olivat esivanhempiemme elämässä niitä, jotka pilasivat asioita. Heiltä täytyi suojautua, täytyi suojata karjat, täytyi suojata pellot, täytyi suojata naimaonni, lapsilykky, kaikki. Joten kun katson niin paljon sinne menneeseen, niin en koe olevani noita. Tietäjä on sitten semmoinen hyvin positiivinen määre kansanperinteessä, mutta tietäjillä on niin paljon kasvilääketieteen osaamista, selvänäköä, kaikkea semmoista, että en uskalla sanoa, enkä todellakaan ole mikään tietäjä. Okei. No, entäs Meri? Varmaan jos ensin pitäisi määritellä, että mikä se noita on, mitä se on tosiaan tarkoittanut ja mitä se nykyään tarkoittaa, niin kyllä mä koen sillä tavalla olevani, että mulle se noituus on varsinkin, kun mä edustan tätä naissukupuolta vahvasti, niin että ne on ne oman voimaansa nousseita naisia. Niin kyllä mä sillä tavalla koen olevani. Ja sitten noituus on semmoinen tietynlainen niin kuin peili, kun mä oon itse tuun tuolta taiteen kentästä, niin se on mulle vähän niin kuin semmoinen lasi, minkä läpi mä katson tätä maailmaa. Et sitä voi kutsua maailmankatsomukseksi tai joksikin niin kuin uskomusjärjestelmäksi. Mutta se jotenkin tuntuu musta itsestä tosi voimauttavalta ja tällä hetkellä, kun nykynoidat ovat jotenkin heräämässä juurikin palauttamaan sitä kunniaa ja ehkä myös niitä tehtäviä, niin mä kyllä koen, että mulla on siellä niin kuin oma paikkani siinä yhteisössä. Hyvä. No entäs sitten kuparikettu? No se ei tule varmaan kenellekään yllätyksenä tässä vaiheessa, että kyllä että määrittelen itseni eklektiseksi nykynoidaksi. Ja tietysti tässä tuli heti pieni kynnys, että palautetaan noitien kunnianpalautusta, mutta omalta osaltani tarkoitus ei ole palauttaa näitä mitä meidän kansanperinteessä on ollut. Että en tavoittele lehmien kiroamista tai mitään tänä päivänä. Että itse pyrin kurkottautumaan tavallaan sinne vielä varhaisempaan historiaan. Eli sillä on syy, miksi meidän kulttuurissa noitia on alettu pitää tietynlaisina. Se ei alun alkaen ole ollut niin. Suomalaisenkin kulttuurin juuret menee vielä pidemmälle. Mennään sinne niin kuin shamanismiin sun muuta. Et itse enemmän tosiaan lehmien kiroamisen sijaan pyrin enemmän tavoittelemaan niitä kristinuskoa edeltäviä pakanallisia tapoja, mitkä ei kaikki välttämättä ole sitten niin pahoja ollut. Okay. No onko teillä muita, vaikka nyt kansanperinteen hahmoja tai ylipäänsä muiden kulttuurien hahmoja, joita te tunnette läheisiksi itsenne kanssa? No jos oikein saa haaveilla, niin sittenhän olisi aivan ihana olla joku Avalonin papitari, joka tietää kaikki luonnosta ja ihmisluonnosta, mutta jos pysytään tässä suomalaisessa kansanperinteessä, niin koska eläinten suojelu on minulle erittäin tärkeää, niin voisin olla vaikka Hillervo, saukkojen suojelija. Okay. Hauska sanoa tuon saukon. Musta tuntuu, että tämä saukkoenergia nyt niin on tullut ovista ja ikkunoista lähiaikoina. Ja pitääkin tutustua nyt sitten enemmän saukkoihin. Mutta joo, mua kiinnostaa tämmöinen ehkä villinaiseus ja sitä kautta se liittyy noitiin ja shamanoitiin. Miksi mä koen niin kun itseni määrittelen nimenomaan, että kans kurkottelen vähän eri perinteisiin ja myös sinne varhaisempiin. Mutta sieltä voisi nostaa näistä villinaisista, niin siellä on kreikkalaisessa perinteessä tosi mielenkiintoinen Persefonen myytti ja sitten on Hekati ja sitten mua myös on aina inspiroinut tämä Baba Yaga, väärin ymmärretty tällainen mökissä asuva parantaja kautta kiroaja noita, joka on sellainen just semmoinen niin vähän väärin ymmärretty hahmo tietyllä tavalla. Että mä tuossa Varojen voimakirjassakin oikeastaan se koko kirja käsittelee sitä, että mikä se varjo on.
onko asiat niin kuin yksioikoisesti hyviä, onko asiat yksioikoisesti pahoja. Eli tämmöinen niin kuin dualismi, mihin me ollaan tietyllä tavalla sorruttu myöskin tässä asiassa, niin mun mielestä se ihmisyys ei ole niin dualistista. Että on sairautta ja on hyvyyttä ja on kipua ja kauneutta ja ne kaikki jotenkin tulee yhteen sellaiseksi ihmeelliseksi vyyhdiksi, mitä kutsutaan sanalla ihmisyys. Mutta sieltä mä niin kuin ammenen jotenkin niistä sellaisista ehkä vähän väärin ymmärretyistä feminiineistä arkkityypeistä. Hei. Ja onko kuparketulla noidan lisäksi vielä jotain hahmoa? On vaikka siis mitä. Siis mietin omaa lapsuutta esimerkiksi, miten paljon mä oon silloin leikkinyt ja miten voimakkaasti mä oon tavallaan aistinut luonnon ja kaiken, mitä luonnossa ilmenee. Niin kyllä tämmöiset keijukaiset ja haltijat ja merenneidot ja myös kaikki tämmöiset taianomaiset ihanat taruolennot, niin kyllä ne jollain lailla mä tunnistan. Ehkä se on se sisäinen lapsi sitten, mikä tavallaan ilmentää itseään myös näiden kautta. Joo, jokainen teistä on lähtenyt tutkimaan ja etsimään asioita, ilmiöitä, jotka eivät oikeastaan kuulu kristinuskoon. Ja Meri kirjoittaa tuossa Varjojen voimakirjassa, että on herännyt uskontoihin sitoutumaton henkinen etsintä. Miksi näin? Eli eikö se kristinusko nyt teille sitten mitenkään riitä? Ja saa aloittaa nyt kukaan. No, jos saan aloittaa, sinä jo käytit puheenvuoron tästä dualismista. Itsekään en hahmota maailmaa niin kuin kaksien erilaisten asioiden kenttänä. Minusta kansanusko, kansanomainen magia ja kristinusko voivat mennä limittäin, tai ylipäätään uskonnot ja magia. Silloin aikanaan, kun opiskelin, niin meitä opetettiin, että uskonnoissa pyydetään Jumalilta asioita, kun sen sijaan maagisissa toiminnoissa käsketään jotakin Jumal- tai haltijaolentoja. Mutta eihän se ole ollenkaan näin, vaan kummassakin tapauksessa pyydetään. Ja se niin kuin ylipäätään, jos ajatellaan vaikka lääketiedettä ja sitten luontaislääkkeitä, miksi niiden täytyy olla ristiriidassa toistensa kanssa? Eikö kaiken määränpää ole kuitenkin ihmisen ja ihmisten, luomakunnan, eläinten, kasvien, kaiken hyvinvointi? Ja magia voi minusta tässä antaa paljon, koska se on paljon, ainakin minun ymmärrykseni mukaan, paljon luonnonläheisempää kuin uskonnot. Uskonnoissa on paljon dogmeja ja erilaisia ehtoja, kun meidän pitäisi vaan kunnioittaa ja pitää huolta. Ja siinä mä näen sen magian tehtävän tärkeänä. Siis tosi ihana pointti tämä, tai aika haastavakin pointti on just tämä, että uskonnoissa monesti se ihminen on se ylin. Ja sitten magiassa taas koetaan, että ihminen on osa luontoa. Eli jos tehdään tämmöinen niin kuin hyvin karkea niin kuin, erottelu. Mutta niin kuin henkilökohtaisesti niin muistan, että olin 12-vuotias ja sitten tietenkin koulussa opetettiin, että Jumala on mies siellä. Ja mä muistan, mä olin 12 tai ehkä 10-12 niissä. Mä olin vaan, että miten voi olla, että mies on tämän maailman luonut. Että kun mies täällä sotii ja tuhoaa, ja niin kuin siltähän se näyttäytyi uutisissa niin kuin pienen lapsen näkökulmasta. Ja nainen synnyttää ja luo elämää. Niin silloin jo alkoi kyllä tämmöinen niin kuin pieni epäilys siitä, että näinkö tämä, niin kuin, mitä meille annetaan sieltä koulusta, niin kuin, tietyllä tavalla niin kaikki tarinat ja kaikki, niin siellähän on upeita tarinoita, mistä kaikki ollaan saatu ammennettua, että sehän on osa meidän niin kuin nykyihmisen kulttuuriperimää täällä Suomessa. Mutta se tuntui vähän turhan yksioikoiselta ja sitten aikuisena olenkin oppinut, että se on tiukkaa patriarkaattia, joka siellä sitten on lyönyt itseään läpi. Niin se on niin kuin mun suhtautuminen siihen, että paljon on kaikessa hyvääkin, mutta hieman on yksioikoista kyllä. Joo, ja mun näkökulmasta. Tämä kysymykset lopuksi. Joo, mä teen kysymysluontaisesti nyt, kun tuli lopuksi vasta sitten?
Tekisin vai lopuksi vasta? Lopuksi vasta. Joo, sopii. Kyllä. Joo, mun näkökulma tähän kristinuskoon, vaikka määrittelen itseni nykyään nykynoidaksi, niin lapsuudessa niin mä oon ollut jo tosi voimakas kyseenalaista. Eli kun lausuttiin meidän perheessä iltarukouksia sun muita, niin että okei, me nyt tehdään näin, mutta miksi me tehdään näin? Että selvä joo, että aina tavallaan ammensi sen, mitä itselle opetettiin, mutta aina oli tavallaan niin kuin hirveästi kysymyksiä, että miksi. Ja, että tavallaan mä oon vieläkin vähän semmoinen niin kuin skeptikko. Ja tavallaan itselläni ei ole mitään kristinuskoa vastaan, se ei ole minulta millään lailla pois. Ja mulla on siis monia ystäviä, ketkä on syvästi kristinuskossa ja meillä on hirveän hyviä keskusteluja. Mutta ei se vaan, minulle se ei riitä. Että se kuitenkin, siitä jää niin paljon sitten ulottuvuutta pois. Ja mun mielestä noituus ja magia, mistä Marju tässä jo vähän niin kuin puhukin, mä näen, että se on siinä uskonnon ja tieteen välimaastossa. Ja se on niin kuin itselle se semmoinen herkullisin paikka olla, koska silloin mä en poissulje uskoa enkä tiedettä, vaan mä voin käyttää niitä molempia tai sitten olla siinä magiassa ja keskiössä. Tämä kristinusko on aika voimakkaasti meidän elämässä ja kulttuurissa läsnä ja ollut aika kauan, niin ootteko te saanut palautetta kristityiltä? No, sä sanoit, että on tullut myönteistäkin palautetta, mutta aloittaa vaikka siitä, että pidetäänkö teitä kummajaisina, syntisinä kenties. Onko tullut tämmöistä? Tietysti minun osani on helppo, kun minä en tunnustaudu noidaksi, vaan olen niin kuin tutkijan asemassa. Niin ei ole koskaan tullut mitään kielteistä palautetta. Ei ikinä. Joo, ja mä oon ohjannut joogaa nyt 17 vuotta. Ja en ole eläessäni tehnyt mitään muita töitä kuin ollut niin kuin tällä kentällä, tällä niin kutsutun vaihtoehtoisen hyvinvoinnin kentällä. Niin joo, ei ole kyllä tullut. Ja jos tulee, niin voi käydä hyviä keskusteluja. Jos ne on rakentavia, niin sitten niitä voi jatkaa. Ja jos se on rakentavia, niin on hirveän hyvä tämmöiset blog ja ban. Somessa varsinkin ihmiset tuolla riehuu ja typeryyksiä esittää, niin mä oon kyllä nopeasti laitan itselleni suojaavat rajat niin kuin kaikin keinoin. Mutta ei todellakaan ole tullut juurikaan mitään. Ja ehkä sitten tietyllä tavalla se oma positio on niin vahvasti ollut siinä, että kun on ollut joogaopettaja, niin sitten jo nuorena on sitten, että oot sä joku hörhö. Ja sitten mä oon silleen, oon. Niin, jos se tarkoittaa jotenkin niin kuin onnellista ihmistä, joka voi hyvin ja jolla on niin kuin paljon energiaa ja voimaa ja vitaalisuutta, niin totta ihmeessä, että laittakaa vaan mikä tahansa label, että mä oon tosi onnellinen kuitenkin. Että eihän se, juuri tämä, että mulla on opettu kotona, että se mitä muut tekee, niin ei ole itseltä pois. Ja tätä harjoitan itsekin. Joo, itse tulin luutakaapista ulos YouTube-videolla 2019 ja olin siihen mennessä useamman vuoden jo tehnyt sisällöntuotantoa, mutta sit huomasi kyllä selvästi sen, että miten tavallaan suhtautuminen tai kommentointi muuttui. Eli mä ajattelin, että okei, että nyt ollaan niin kuin jonkin asian äärellä ihan selvästi, koska yhtäkkiä sitä aika rajuakin uhkailua ja vihapuhetta alkoi tulla aika voimakkaasti. Mä oon tehnyt myös semmoisen video, missä mä ääneen luen niitä vihakommentteja, mitä on muun muassa saanut. Ja näin niin kuin jälkikäteen ajatellen, mä oon ollut Suomessa varmaan yksi ensimmäisistä, ketkä on niin kuin näin julkisesti uskaltautunut julistautua noidaksi. Niin se on mahdollisesti vähän niin kuin ollut shokki monelle ihmiselle, koska noituuteen vielä liitetään niin paljon tätä demonisointia ja pelkoa sun muuta. Ja tavallaan silloin, kun ollaan niin sanotusti eturintamalla, niin se on ihan ymmärrettävää, että se reaktio on ollut semmoinen hyökkääväkin välillä. Mutta nykyään, kun on uskaltanut vaan jatkaa asioista puhumista ja on levittänyt tietoa, niin ihmiset on tavallaan huomannut, että okei, että ehkä tässä ei nyt olekaan niin pahoja asioita kyseessä, mitä aluksi luultiin. Ja moni niistä, ketkä on aluksi niitä vihakommentteja laittanut, niin on laittanut nyt anteeksi pyyntöä. Että tilanne on kääntynyt nyt paljon parempaan ja se on kyllä niin kuin helpottanut omaa oloakin tosi paljon. Mä ajattelen tässä, että ehkä siinä on just se positio, että Marjut on niin kuin tutkijapositiossa. Mä tuun sieltä taiteen kentältä
Ja taiteessa niin kun on moni sellainen asia sallittua, mikä ei välttämättä ole muualla. Ja sitten sen vaihtoehtoisen hyvinvoinnin puolella myös. Ja siellä on niin kun totuttu niin kun näkemään, että ihmiset elää oman näköistä elämäänsä ja siihen sillä tavalla puututaan. Mutta sitten kun sä oot ollut nimenomaan siellä somessa, niin sit se on ehkä just se meidän kolmen niin kun ero tässä, että miten meihin on niin kun kohdistunut näitä asioita. Niin ja somessa on niin helppo tavallaan anonyymisti kommentoida sitten mitä vaan. Että. No sitten teitä yhdistää myös semmoinen, että te neuvotte ja suorastaan kannustatte tekemään taikoja ja taianomaisia asioita. Ja Marjutin kirjassa on esimerkiksi loitsuja ja tämmöistä näin ja vähän uudelleen sovitettua kansanperinnettä. Sitten kysymys kuuluu, että miksi näitä loitsuja ja taikoja ja taianomaisia asioita nyt sitten ylipäänsä pitää tehdä? Niin, mä arvostan kovasti meidän esivanhempien maailmaa, sitä perinnettä, mikä oli ennen teknistymistä, teollistumista. Juuri sitä luonnonläheisyyttä, mikä me ollaan kadottamassa, koska me tuijotamme näitä pieniä suorakulmioita. Se on niin ihana asia, että mä oon halunnut istua arkistoissa ja tuoda sitä tietoa, mitä ennen tehtiin. Ja se on saanut, siis se herättää kiinnostusta. Todella ihmiset on iloisia, kun saavat tietää omista juuristaan. Ja meitä suomalaisiahan on pidetty hyvin väkevänä kansana, että meillä on niin kuin vahvoja tietäjiä ollut kautta historian, jotka pystyvät nostamaan esimerkiksi tuulta, loitsimaan hyviä asioita. Et siihen loitsukirjaan ihan otin vain hyviä loitsuja, en ottanut mustaa magiaa. Ja ensimmäiset lääkärit tulivat Suomeen tietojeni mukaan 1750-luvulla. Sitä ennen täytyi esimerkiksi hoitaa itseään, parantaa itseään ja muita. Jotenkin käytettiin yrttejä, kasveja, mutta ne ei sinällään riittäneet. Me suomalaiset olemme myös sananmahdin kansaa. Eli se, että siihen otetaan lisäksi voimakas loitsu. Toki siinäkin pyydetään ukko-ylijumalaa tai Jeesusta. Pääasia, että joku auttaa. Ukko-ylijumala, nämä pakanalliset jumalat, metsän neidot, naishahmoiset jumalattaret toimivat ihan hyvin rinnan neitsyt Marian kanssa. Pääasia, että se apu tuli. Ja jos nykyään on jotakin hyviä keinoja edistää hyvää, vaikka ne olisivat niin sanotusti magian puolella, niin mikä ettei. Joo, mua kiinnostaa tuoda sitä loitsuperinnettä nykypäivään. Eli mä tälläkin hetkellä kirjoitan yhden mun laulaja-artistiystävän kanssa niin tällaisia suomalaisia loitsulauluja. Ja se on niin kuin yksi tosi mielenkiintoinen itselle semmoinen, mitä mä haluaisin sanoa tällainen, että ei näitä asioita tietyllä tavalla niin kuin päätä tehdä, vaan meillä on menossa niin kuin joku tämmöinen mielenkiintoinen hyvien keskustelujen ja maailmanparannuksen ilta ja sitten me aletaan laulamaan yhdessä ja sitten sieltä syntyy se. Ja sitten viimeis kun me oltiin yhdessä, juomme siinä viiniä samalla ja vietimme ihanaa iltaa ja vähän nostimme korttia ja paransimme maailmaa ja elämää ja sitten tulikin tämä syksyn ensimmäinen ukkonen ja sitten me mentiin parvekkeelle ja sitten sieltä se tuli, että just kun sä puhuit tästä, että ukkoselle, niin sieltä se tuli se jotenkin vaan se ilmoille päästä sellainen niin kuin sananparsi ja sitten siitä tämmöinen loitsu syntyi. Niin se on musta kiinnostavaa, että jotenkin kun on avoin sille, että mitä kaikkea voi tapahtua, niin meissä kaikissa on sisällä niin valtavasti sitä taiteellista voimaa ja sitä sananvoimaa. Ja se ei ole millään tavalla missään vaiheessa kuollut, koska mäkin tuun ihan sellaisesta tapauskovaisesta kristitystä perheestä, mutta kuitenkin meillä heitettiin niin kuin saunassa viimeiset löylyt tontulle, että tonttu on niin kuin tyytyväinen. Ja sitten jos jotain, niin piti aina suolaa heittää. Ylityisesti mulla on niin kuin
mä tuun Pohjois-Karjalasta ja meillä on paljon sitä Karjalan suvun perinnettä, niin kuin ehkä sekin sit omalla tavallaan värittää sitä. Mutta niin kuin, on paljon tällaisia niin kuin, mitä sanotiin uskomuksiksi tai taikauskoksi tai näin, niin mä koen, että se ei ole niin kuin kuollut. Sitten vasta myöhemmin, kun mä muutin sitten aikuisena Helsinkiin, niin mä olin vaan silleen, että ei ehkä ihan kaikissa perheissä ole tehty tällaisia. Että mä oon kuitenkin jo 5-vuotiaana oppinut sytyttää niin kuin puusaunaan tuleen ja tekemään oikeaoppisesti vihdan tai vastan. Meillä se on vihta, koska sitten syödään vasta. Niin kuin kaikki näitä on ollut tosi elementtien siellä niin kuin ympäröimänä. Järven rannalla asunut ja siellä niin kuin mäntymetsissä viettänyt yömyöhiä. Niin kyllä mä koen, että se sellainen niin kuin luonnonvoimaisuus on meissä tosi vahvasti läsnä meissä suomalaisissa ja se ei ole niin kuin kadonnut. Me ei olla edes vaan tajuttu, että me tehdään sitä. Että se on ollut niin semmoinen sitoutunut osa meidän perinteitä, että ei anneta suolaa suoraan käteen vaan pöydän kautta. Niin sehän on kaikki sitä jotenkin. Tapoja ja perinteitä. Ne ei ole kuollut. Niin ja eihän sitä ole, siis siihen aikaan kun taikuus oli ennen tiedettä, niin eihän sitä ajateltu kaikesta, että nyt minä teen taian. Toki niitäkin oli, mutta se oli niin luonteva osa sitä arkea, että sitä niin kuin tehtiin tuosta vaan. Niin osoittiin kiitollisuutta. Niin. Että just jos katkaisen kauniin kukkasen, niin samalla niin kuin pahoittelen ja kiitän ja pyydän luvan, että saanko sinut katkaista. Että se on myös sitä niin kuin voimakasta kunnioitusta. Että ei siellä niin kuin koko ajan olla kädet pystyssä niin kuin jotain suurta vesiä nostattamassa ja tulta nostattamassa, vaan se on niin kuin liitännäinen osa arkeen tosi vahvasti. Niin ja sitten tietysti kun maailma muuttuu ja asiat myös kehittyy koko ajan. Ja nyt varsinkin itse, kun tutkii tätä nykynoituutta ilmiönä ja juurikin, että mitkä vanhat perinteet ilmenee tänä päivänä tai minkälaiseen muotoon ne on mahdollisesti muotoutunut, niin se on myös tosi mielenkiintoista. Ja tässä ei välillä meinaa itsekään pysyä perässä, että koko ajan tulee niin uusia ilmiöitä myös tähän niin kuin nykynoituusgenreen. Että Mä saan kyllä valtavasti sieltä pienestä ruudusta myös. Musta on niin kuin, että teemme tietenkin, kirjoitamme kirjoja tällaisella ruudulla ja sitten katsomme, mutta se on niin kuin tosi inspiroivaa, miten se on niin voimauttavaa se semmoinen globaali yhteisöllisyys ja se tiedon saaminen. Et musta tuntuu, että mä oon kanssa elänyt niin nuoresta saakka sellaisen niin kuin popkulttuurin ja taiteen kyllästämänä, että se on ollut niin luontevaa niin kuin ottaa eri puolta maailmaa mukaansa sitten niin kuin metodeja ja työkaluja ja myöskin magiaa sitten on omaksunut vähän niin kuin ympäri maailmaa. No, uskotteko te niihin taikoihin ja loitsuihin ihan oikeasti? Ja jos uskotte, niin minkä verran ja miten ne sitten vaikuttavat? No itse tulee heti mieleen tämä placebo, mistä olen kanssa omilla somekanavilla puhunut paljon. Sehän tiede todistaa, että placebo on ihan tieteellisesti todistettavissa oleva ilmiö. Eli tietyt vahvat uskomukset oikeasti käynnistää meissä fysiologisesti ja psyykkisesti tietynlaisia reaktioita. Niin itse esimerkiksi koen, että loitsu voi olla semmoista omanlaista tavallaan itsensä ohjelmoimista, että mä saan haluamani tai tietynlaisen reaktion käynnistymään. Ja sitä kautta, kun mä vaikutan itseeni, niin se totta kai heijastuu sitten kaikkiin ympärillä oleviin tai koko siihen ympäristöön, minkä kanssa on vuorovaikutuksessa. No joogan kautta tämä on tullut niin kuin itselle aika semmoiseksi selväksi sen vaikutus, että siinähän ollaan tietynlaisessa itsesugestiotilassa, että kun hengitetään sisään ja ulos ja ollaan tietoisesti läsnä omassa kehossamme, niin se oikeasti sen rauhoittava vaikutus on niin kuin läsnä saman tien ja se nyt nykyään tiedetään ja kaikki joogaa ja on mindfulness ja kaikki tämä, niin periaatteessa musta kaikki tämä loitsut on sitä ihan samaa, että se jotenkin on kuitenkin se perinteet on yllättävän samanlaisia, että mantraperinteet joogan puolella ja sitten meillä taas enemmän loitsuperinteet, mutta anything that works, niin kuin että en mä halua myöskään laittaa semmoista aina kaikille mun tekemiselle jotenkin semmoista titteliä, mitä mä oon nyt tekemässä, vaan jotenkin sitä elää semmoista oman näköistä elämää. Mutta joo, kyllä, toimii. Toimii, että ainakin voima on tosi niin kuin valtaisesti nostateltu ja mä pidän myös semmoisia tanssisessioita, joissa ei käytä mitään päihteitä ja se on tosi niin kuin parantavaa se semmoinen yhteen tuleminen ja tanssiminen. Et mua kiinnostaa myös tämä kehollisuus on mun niin kuin magian jatke tosi vahvasti.
ja se, että miten me niin kuin voidaan purkaa sieltä kehosta sitä stressiä ja pahoinvointia ja tämä kaikkea. Mutta Suomen kansahan on jo pitkään sanottu perheessäkin, että menee ukko metsän laitaa huutamaan, niin sitten voi päästellä sitä niin kuin stressiä pois. Loitsuja, jotka on sitten selvästi nykyaikaistettu, niin miten ne vaikuttavat? Siinä on just se semmoinen suggestiivinen vaikutus, että siihen minä uskon, mutta silloinhan siinä täytyy olla juuri se tahto mukana. Että loitsuja ei sanota sillä lailla, että oi ukko yli Jumala, auta nyt minua. Ei saa olla löysä, vaan siinä pitää olla se tahto. Niin silloinhan se suggestio tulee mukaan. Eli ymmärsinkö oikein, että sillä ennen kaikkea niin kuin vaikutetaan omaan itseen, että kun noituuden voima tulee omasta sisimmästä, niin kuin Kuparikettu muistaakseni on sanonut, niin Mutta totta kai kyllähän se voi vaikuttaa ja myös sitä kautta muihin. sitten, mutta sitä kautta Joo. niin kuin, joo. Joo, mutta siis kyllähän se jo ihan perusvuorovaikutus, miten me ollaan tekemisissä toinen toistemme kanssa. Kyllähän se vaikuttaa. Saanko vaan tähän kommentoida tuohon, että uskotko vai et sä lääketieteen? Me ei nyt tämä kommentti tuon tämä loppuaikana. tutkittu asia. Ja siinä tietty prosentti, siis uskon voimasta, se vaikuttaa. Aivan modernin tutkimuksen mukaan se on tämä uskon voima. Ja sitten kansaltahan on tämmöinen viisaus, kun minulle totena kerrottu, niin menkoon totena eteenpäin minulta. Ja sit mä just koen sen, että me ollaan niinku jatkuvassa, hauskaa, että me puhutaan vuorovaikutuksesta ja sieltähän se sitten herää, niin me ollaan niin jatkuvassa vuorovaikutuksessa niinku toistemme kanssa, että just mä koen, että jos joku elää sellaisella tavalla elämää, että hän on niin kuin onnellinen ja vaikuttaa hyvinvoivalta ja itsensä tyytyväiseltä, niin sellaista energiassa on mukava olla mukana. Niin sen takia mä pidän sellaisia naisten piirejä ja voimapiirejä, niin sitten siellä on ihana, kun näkee niitä sellaisia, että miten ihminen on jostain inspiroitunut, niin siinä voi siinä samassa niin kuin vanavedessä nousta. Että ei nousta yksin, vaan noustaan yhdessä. No hei, nyt lähestytään semmoista aikaa, jolloin ennen muinoin Suomessa vietettiin kekriä ja se ei sijoittunut mihinkään tiettyyn tarkkaan päivämäärään, vaan se oli lokakuuta ja ehkä marraskuun alkua vielä. Marjut, sä kerrot tästä kekristä tuossa sun kirjassasi, niin voisitko kertoa siitä tässä enemmän? Kyllä vaan, kekrihän on ja oli meidän esivanhempiemme tärkein syksyn juhla. Se oli joskus jopa tärkein vuosijuhla, se oli tärkeämpi kuin joulu. Se saattoi joskus harvoin olla Mikkelin päivänä syyskuun lopulla, mutta yleensä lokakuussa tai marraskuun alussa. Ja tietysti kun sato oli korjattu, niin silloin juhlittiin. Se oli hienoa juhla-aikaa, tanssittiin, leikittiin. Nuoret saivat tavata toisiaan, ei ollut sitä raatamista. Syötiin hyvin, syötiin kekrilammasta, jota uhrattiin maanhaltijalle. Maanhaltijat oli hyvin tärkeitä, koska aina jos esimerkiksi rakennettiin jotain, niin totta kai se piti kysyä se lupa maanhaltijalta, että kristinuskohan vastaan tuonut tämän, että ihminen on luomakunnan herra. Silloin oltiin niin kuin tasaväkisiä. Sitten syötiin kekripuuroa, jota vietiin myös eläimille. Eläimiä kohdeltiin paremmin kuin nykyään monia. Muistettiin kauniisti juhlapäivänä, eläimet saivat herkkuja. Mutta sitten katsottiin myös, niin kun aina tärkeinä ajankohtina, niin katsottiin enteitä, kuunneltiin koputuksia Kolmentien risteyksessä, jos varis vaikka rääkyi, se tiesi huonoa. Mutta jos joku sievempi lintu niin sanotusti päästi ääniä, niin se sitten tiesi jotakin hyvää. Työteliäisyys oli kunniassa, jolloin kekrinä katsottiin, kuka on kekriköntys. Eli piti herätä aikaisin tekemään töitä.
se, joka viimeisenä nousi, se oli Kekri Köntys ja häntä sai pilkata, koska se ahkeruus oli tärkeää. Ja aina näihin juhliin liittyy semmoista karnevalistista pukeutumista, eli oli kekrimörköjä liikkeellä tai köyrihönttämöisiä tai jotakin muita kummallisia olentoja. Ne oli nuoria ihmisiä, nuoria miehiä ja naisia. Naisilla saattoi olla valkoiset puvut, mutta miehillä oli turkki väärinpäin ja keritsimet tässä nokkana. Ja sitten kuljettiin talosta taloon ja vaadittiin syötävää ja juotavaa. Ja jos ei sitä saanut, niin uhattiin sitten särkeä uuni, jolloin talvi oli kylmä, eli samoja tunnelmia kuin tänä syksynä meille joka päivä uutisista sanotaan. Niin lapset pelkäsivät näitä tämmöisiä kekrimörköjä. Ja näiden, siis suora perinnehän on nämä Halloweenin pienet noidat ja vampyyrit, jotka sitten sanovat, että karkki tai kepponen, mutta se on vaan muuttunut paljon semmoiseksi herttaisemmaksi. Ja näin on käynyt monille taikatavoille, että ne, mitkä on aikaisemmin ollut ihan niin kuin totista taikuutta, niin niistä on tullut semmoista siedettävämpää, jos näin voi sanoa, niin lasten perinnettä. No mites Meri, miten tämä syksy vaikuttaa sinuun? Vietätkö kekriä ja liikut köyrihönttävänä tuolla? Meidän perheessä ei pääse köyrihönttämöitä syntymään, kun semmoinen 3,5-vuotias ihana tytär herättää 6.30 joka aamu, että kukaan ei siellä pitkään nuku kyllä meillä, mutta joo, siis olen tapaamassa ystäviäni ja ollaan pitämässä ihanaa iltaa. Ja mä oon kokenut, että syksy on myös kaiken ton, mitä äsken sanoit, tämän ihanan niin kuin karnevalismi ja tällaisen tietyllä tavalla rentous sen jälkeen, kun on tämä sadonkorjuaika ohi. Ja ehkä tälle nykyihmiselläkään niin tämä syksyn aloitus on aina aikamoinen semmoinen niin kuin voimainkoitos, että koulut alkaa ja opiskelut alkaa ja työt niin kuin lähtee taas käyntiin. Niin sen jälkeen semmoinen pieni ilottelu on paikalla ennen taas, kun lähdetään syvenemään sinne talvea kohti. Mutta noin niin kun ajatellaan tätä, että me ollaan täällä pohjoisessa ja nämä vuoden ajat kun tulee, niin tämä syksy on semmoista tietynlaisen niin kuin pimeyden vastaanottamisen aikaa. Et kesä menee niin, että mennään asiasta toiseen ja jotenkin se on semmoista elosaa ja ei ehitä paljon ajatellakaan sitä, että se on semmoista kevyempää aikaa. Ja sitten syksy on reflektoinnin aikaa, että mitäpä tuli tehtyä ja mitäpä hovittaisi tehdä tästä eteenpäin ja mihin taas suuntaan sen energiaa. Niin sen takia tämä, että meillä alkaa niin kuin elokuussa, syyskuussa niin vahvasti nämä opinnot ja kaikki, niin nämä tosi hyvin toimii tähän syksyn hetkeen. Koska se on nimenomaan se aika, kun me lähdetään taas syventymään asioihin. Ja sitten ydintalvena taas sitten jotenkin muhitaan siellä ja vielä mennään syvemmälle. Mutta syksy on nimenomaan sitä, että jotenkin sanotaan niille varjoille myös, hei, tervetuloa. Ja moikataan sitä vähenevää valoa. Ja sitten tämä voi olla myös semmoista niin kuin liminaalitilaa, joka vähän niin kuin aukeaa tällaisen esivanhempityöskentelyyn ja esi-isien ja äitien kunnioittamisen ja ehkä myös sieltä kautta voisit sieltä niin kuin viestejä saada. Niin mä kotiin aina rakennan joka syksy semmoisen mun esivanhempi alttarin ja siellä on myös muita semmoisia esivanhempia kuin niinku mun verenperinnön esivanhempia, myös semmoisia jotain muita, ketä mä niin kuin koen tärkeäksi hahmoiksi niin kuin maailmalta. Niin semmoinen alttarityöskentely kyllä korostuu mulla niin kuin mun omassa henkilökohtaisessa työskentelyssä, niin tälleen syksyisin maagisessa työskentelyssä, ei siinä mikä tuo dineroa lompakkoon, vaan siinä henkisessä työssä. Mä en malta olla kertomatta, siis tuolla Nukkiteatteri Sampossa on semmoinen esitys kuin Kekri, joka on siis aivan ihana, menkää katsomaan se. Tai mä en tiedä meneekö se vielä, mutta mä näin sen viime syksynä. Ja se oli siis täysi tietopläjäys myös mulle, että se oli niin hienosti tehty. Se Sampo on ihan, ollaan käyty siellä lapsen kanssa. Kiitos. No, kuparikettu, vietätkö kekriä vai Halloweenia vai molempia? No kyllä meidän perheessä juhlitaan Halloweenia, että se on kuitenkin tuolta Amerikasta niin voimakkaasti nyt tänne Suomeenkin rantautunut, mutta totta kai itsekin yritän tässä yhteydessä koko ajan valistaa, että mistä Halloweeninkin juuret tulee. Ne tulee Samhainista, joka on taas sitten muinaiskelttiläistä
perinnettä. Ja Suomessa tosiaan on ollut tämä kekri. Ja mun mielestä on tosi hyvä, että vaikka tämä Halloween nyt Suomeenkin tulee, niin siinä yhteydessä me voidaan myös sit muistuttaa, että hei, meillä on ollut hyvin samankaltainen oma kansanperinne sun muuta. Mutta kyllä erityisesti lokakuu on mulle nyt näin vanhemmiten, kun 30 tuli mittariin. Mutta lokakuu erityisesti, niin mä sanoin, että se on kummituskuukausi. Ja silloin meidän perheessä tavallaan kaikki tähän aiheeseen liittyvät asiat on hyvin voimakkaasti esillä. Ja olen tartuttanut tämän meidän 5-vuotiaaseen, kun hänkin nyt jo kyselee, että milloin päiväkodissa on Halloween-juhla, kun hän haluaa pukeutua. Että kyllä se on jotenkin, meille se on semmoinen niin kuin iloinen asia. Ja sitten tavallaan vaikka kaikkialla on hirviöitä tai tämmöisiä pelottavia hahmoja, niin kuitenkin sit voi ajatella, että hei, että nekin voi olla hyviä tyyppejä. Ja sit monet niin kuin lasten elokuvatkin, vaikka Motelli Transylvania, niin se tavallaan niin kuin muuttaa, että Frankensteinkin voi olla kiva ja hauska hahmo. Ja sitä kautta poistetaan myös niin kuin kaikkia näitä pelottavia asioita näistä. Tämä on hyvä hetki käsitellä tabuja. niin kuin myös niiden tarinoiden kautta ja niiden myyttien kautta. Ja, yes. Niin, kukapa sitä ei kummituksista tykkäisi. Tykätään, kun ei kolkuttele omaan sängyn tolppaan, niin siitä tykätään. Mua kiinnostaa semmoinen, kun usein kun puhutaan jostain magiasta, taikuudesta, niin ajatellaan, että se on jossain kaukana tuolla arjen tuolla puolen, niin tässä on vähän aistittavissa semmoista, että se on aika paljon läsnä arjessa. Huomaatteko te maagisia asioita arjessa ja teettekö te niitä ihan tämmöistä arkista jokapäiväistä juttua? Kyllähän niitä huomaa koko ajan, niitä ei vaan enää hahmoteta maagisiksi. Ihmisethän laittavat kransseja oviin, ne on nykyisin koristeita, mutta niillähän on ehdottomasti ollut suojaava merkitys, etteivät pahat voimat, pahat henget pääse sisään. Viemme havuja haudalle, ne on ajatellaan, että niillä suojataan niitä kasveja tai ne on kauniita koristeita talvella, mutta niillä on lakaistu kuolleen, siis vainajan tie pois ja jätetty ne sinne haudalle, ettei hän tule kummittelemaan. Tai sitten morsiammella on huntu, sekään ei ole koriste, vaan että paha silmä ei pilaa hänen lapsionneaan, niin hänet suojataan hunnulla. Tai lastenvaunuissa on kangas siinä edessä niin ikään, että pahasilmäinen ihminen ei tartuta siihen lapseen jotakin. Että näitä on ihan hyvin paljon, mutta me emme ajattele enää, että ne olisi tämmöisiä taikaelementtejä. Joo, jotenkin semmoinen asia, mitä moni ihminen ajattelee, että olipa hauska sattuma, niin siinä kohtaa mä aina höristän korvaa, että vai oliko sittenkään. Että aika nyt viimeisin tämmöinen, mikä jäi mieleen, oli, että mulla oli tämmöinen villinainen retriitti Kolilla, ihanassa paikassa, ja sitten mä olin pyytänyt, että kaikki ihmiset ottaa mukaan sinne jonkun valokuvan, mikä tällä hetkellä, niin kun, tai jonkun kortin tai jonkun kuvan, mikä heitä niin kun inspiroi tai jotenkin kertoo heidän elämästään. Ja sitten tällaisella rouvalla oli mukana siellä semmoinen kyyttölehmistä kuva, semmoinen valokuva. Hän on aina rakastunut tämä kyyttölehmäkuva, että tämä on aina kulkee hänen niin kuin kirjanmerkkinä. Ja hän esitteli sen ja sitten, että en ole ikinä katsonut takapuolelle ja sitten katsottiin, että joo, että Turulan piha. Ja mä olisin, että joo, se on 20 metriä tuohon päin ja siellä on ne kyytöt. Niin musta se oli hauskaa, että hän oli valinnut sen niin kuin Kolille mukaan ja hän ei tiennyt, että hän on tulossa sinne Turulan pihoille. Niin kaikkea tällaista tietyllä tavalla niin kuin asiat vetää. Musta tuntuu, että täällä on niin kuin jatkuvasti sellaisia niin kuin siimoja ihmisten ja tapahtumien välillä, joita sitten kutsutaan sattumiksi, että onko se sitten perhosefekti vai miksi sitä haluaa kutsua, mutta tällä on jotenkin erilaisia merkityksiä ja sanallistuksia ollut ympäri maailmaa, mutta kyllä mä koen, että niin jotenkin asiat, kaikki liittyy kaikkeen ehdottomasti. Joo, ja jotenkin tuntuu, että nykyaikana niin kuin hirveästi niin kuin luokitellaan asioita, että tavallaan tämmöiset niin sanotut yliluonnolliset asiat, niin mä koen, että ne on loppujen lopuksi luonnollisia, mutta niitä ei vaan ymmärretä ja siksi niitä pidetään yliluonnollisina. Ja sitten hirveästihän myös tiede pyrkii
selittämään. Siihen on myös hyvä pyrkiä mun mielestä, että aina aluksi on hyvä etsiä se looginen syy erilaisille tapahtumille, että kyse ei välttämättä heti ole mistään yliluonnollisesta asiasta. Mutta jos sitä syytä ei löydy, sitten totta kai sitten voi avata mahdollisuuden sille, että okei, että nyt kun ei mitään selitystä ole, niin ehkä tässä nyt on jotain muutakin. Mutta kyllä mä ehdottomasti olen samaa mieltä, mitä kumpikin tässä toi esiin, että kyllä mun mielestä niin kuin maailma ja elämä itsessään on tosi maaginen. Ja sitä on hirveän mielenkiintoista pohtia elämää itsessään myös tästä näkökulmasta. Eli päädyimme nyt sitten ilmeisesti siihen, että yliluonnollisuus onkin ihan luonnollista vai? Joo. Kyllä. Hyvin samaa mieltä kaikesta, olisi nyt vähän tullut väittelyä. Se on osa ihmisyyttä. No niin, hyvä. Kiitos. Hei, nyt jos teillä on kysymyksiä, kommentteja, jotakin, niin antaa tulla. Joo, hän vähän koko kysymys. Saanko mä kysyä? Joo, aloita. Joo, tämä oli kiinnostavaa, kun mentiin nyt niin hengenelämän ja arkielämään. Minun isäukko oli lokkari, kanttori. Mutta toisaalta, jos katsotte netistä nyt tuosta internetistä, sieltä tulee Suomen metsästäjämuseosta. Piirola Eino, Suomen luultavasti kuuluisin ketunpyytäjä. Elämies. Ja nyt tähän tilastoon liittyen, nyt kun sieltä tultiin nämä kirjat, mä ensin kun menee nyt hengenelämään, mä luulin, että sultiutuu virsikirjat. Meillä oli arvostettavia kirjoja. Minulta itseltä tulee huomenna myyntiin täysmittainen lehtijuttu erämiehille, joka on tähän vuoden aikaan. Niin mun kysymykseni on nyt, se on tämmöinen, kun erämies lähtee metsälle kalastamaan tai metsästämään. Onko niillä jotain taikoja tai tämmöistä ahdin puoleen kääntymistä tai metsän tuomaisia nyt tämän alustajan mukaan? Siis tämä on metsästäjille. Se on riistatiedustelu. Mitä tehdään silloin? Ja mulla on ihan asiallinen havainnot, nämä sorsavedet. Ja onko sulla mitään, menee tänne hengelle? Kyllä mä isäukosta vielä, kun Mutta annetaan hän vastaa. hän sai ketun satimeen. Niin hän kapautti sen kepillä ensin hengen pois, ja sitten piti lyhytmuotoisen hartaustilaisuuden lukkarina. Meni polvilleen, risti kätensä ja tämän sen, että se oli joku vanha sieltä kuumosta tällainen, että kunnioitetaan ukko ylijumalaa, kun saatu saa. Se on kyllä. On siis, huomatkaa verbi pyynti, pyytäminen. Ei menty koskaan ottamaan saalista, ei menty ottamaan sieniä, ei puolukoita, ei mitään metsän antimia, vaan mentiin pyytämään. Jolloin tervehdittiin haltijoita, saanko ottaa, koska nähtiin, että luonnossa on tasapaino. Ja silloin kun ammutaan vaikka kettu, niin se tasapaino järkkyy, jolloin on niin kuin pyydettävä ja se on se lupa. Ja ahtikaloja. Tämä on lukkari, siis aitomieli, kuule, harras, kiitos. Niin. Eli pyytäminen ja kiittäminen. Niin ne kuuluivat asiaan. Ja sitten jätettiin jotakin, esimerkiksi kalastajien on hyvä jättää vieläkin ensimmäinen kala vetehiselle, ahdille. Näin. Onko muilla kysymyksiä? Onko täällä ketään noitia läsnä? Kun te siis näette maailman, mä olen ymmärtänyt näin, jotenkin siis maagisena, erilaisena kuin se yleensä nähdään, niin miten te suhtaudutte tähän tieteelliseen selittämiseen, joka on niin hirveän voimakas Suomessa ainakin nykyisin? Et mitä, ahdistaako se teitä vai onko se teidän ihan, löydättekö te oman sijanne helposti? No mä voisin kommentoida tuohon sen verran, että just ehkä nyt enemmän mennään joogan puolelle, mikä nyt ei sinänsä ole magiaa, mutta ne jollain tavalla liippaa toissa, koska sekin on tietynlainen niin kuin uskomusjärjestelmä eikä uskonto. Niin se, että monet asiat, mitä on niin kuin
ajateltu joogan kautta, että 2000 vuotta sitten, että asiat on näin, niin nyt niitä aletaan todistamaan tieteen keinoin, että asia on todellakin näin. Niin musta se on musta vaan positiivista, että jos se muistetaan, että nämä molemmat tasot voi olla niin kuin elossa ja läsnä kuitenkin. Että nämä on vaan niin kuin erilaista sanottamista samalle asialle. Niin mulle ainakin itselle tulee siitä tosi hyvä fiilis, että kaikki nämä harjoitukset, meditaatiot, kaikki tämä, mitä ollaan tehty vuosikausia, että ollaan kehitetty itseemme, että pysytään olemaan tasapainoisina yksilöinä tässä maailmassa, niin se, että niitä aletaan nyt niinku huomaamaan, että okei, se olikin vaagushermo, mihin se vaikuttaa. Se onkin 10. aivohermo, joka kiertää itse vatsan. Itse asiassa vatsa onkin meidän toiset aivot, niin kuin jo otsikot niin kuin todistaa, että se mitä syöt, niin se mitä olet. Niin musta se on vaan niin kuin hieno asia. Joo, ja on kyllä samaa mieltä, että en millään lailla itse pelkää tiedettä, enkä pidä tiedettä uhkana. Että tiedehän tuo selkeyttä maailmaan. Saako puheenjohtajalta tähän? Minäkin arvostan tiedettä kovasti. Tiedehän on valtavasti siis saanut aikaan hyvää, mutta toivoisin myös, että tiede rohkeammin lähtee tutkimaan kaikenlaista, mikä nyt saattaa tuntua kummalliselta. Sehän on tieteen tehtävä mennä uusia asioita kohti. Ja aluksihan on tuntunut kummalliselta, että maapallo on ollut pyöreä ja nuo taivaankappaleet tuolla niin ei olekaan ollut magiaa, vaan nyt tiedetään, miten asiat on ja kuinka maailma lepää. Niin sekinhän on ollut, että tiede on sitten löytänyt niin kuin vastauksia niihin, mutta mun mielestä nämä asiat elää niin kuin hyvässä sovusoinnussa keskenänsä ja ainakin mun elämässä ne on. Niin, ja täydentää toinen toisiaan. Niin, nimenomaan. Ja, Että, Kommenttina tähän, jos puheenjohtaja antaa. Hän on puheenjohtaja. hei, odottakaa vähän, mä kysyisin Kupariketulta siitä, että Kommenttina vähän tähän, että tieteen arvostamiseen semmoisen, siis yliopistojen, tuossa kun niitä rankkeerataan, nyt tulee Lapin kanssa, niin tulee Hesari, ensimmäisenä tulee sieltä on se Helsingin yliopisto 10. ja Lapin niin edespäin. Niin siinä on järeintä valuutta, on tieteelliset tutkimusraportit alan arvostetuimmassa ja kansainvälisissä julkaisusarjoissa. Että se menee sieltä hyvin, tuo arvostamis menee hyvin syvällä, kun opiskelijat lähtee arvostettuun yliopistoon. Niillä on tämmöisiä tieteellisesti arvokkaita julkaisuja. joo. Tämä sitten siinä on ja muita puolia vielä. Hei, Kupariketulta kysy, oliko se neurotiede, mistä sä oot erityisen kiinnostunut? Joo, neurotieteestä. Kerro vähän, mikä yhteys silloin No joo. noituuteen mahdollisesti. No siis neurotiedehän pyrkii tutkimaan tavallaan, miten aivot toimii ja kyllä se varmaan tutkii myös ihan tietoisuutta, että mikä on tietoisuus. Että no, mä koen, että noidat on myös omalla laillaan vähän kuin oman alansa tieteilijöitä. He ei pyri todistamaan tai kumoamaan väitteitä niin kuin normaali tiede tekee. He tutkii enemmän tavallaan niitä ilmiöitä juurikin, mihin tiede ei vielä yllä. Mutta uskon, että tulevaisuudessa, kun tiedekin kehittyy koko ajan, niin lopulta ylletään myös niihin asioihin, mitä henkisissä piireissä tai noita Eli piireissä tiede on. tulee joskus yltämään sinne noituuteen asti. Ihan varmasti. ja omissa taas taideyliopisto niin kuin opinnoissa, niin tämä kokemuksellisuus oli yksi sellainen erittäin varteenotettava tiede. Eli taiteiden maisteriksi on valmistunut, niin sitä kautta ehkä sekin on värittänyt sitä mun omaa elämän ja maailman kuvaa sillä tavalla, että tämä on tiedettä ja tämä on validia ja tämä on tärkeää, koska se on se, mitä me siellä tutkittiin myös siellä taiteen tutkimuksessa. Ja taide on taas hyvinvointia. Mulla olisi Kupariketulle kysymys. Musta oli kiinnostavaa, kun sä kerroit, että teillä on lapsen kanssa noita Halloween-hommia ja muita, niin tietääkö sun lapsi, että sä olet noita, tai millä tavalla te perheessä sit puhutte tätä, meneekö hän päiväkotiin ja sanoo, että äiti siellä taas? No toivottavasti ei päiväkodissa hirveästi puhu siitä, mutta kyllä mä oon ihan avoimesti hänelle kertonut, että äiti on noita ja on yrittänyt parhaani mukaan selittää, mikä se noita on. Mutta mä huomaan, että kun tämän päivän populaarikulttuuri myös kertoo noituudesta hyvin voimakkaasti, niin hän esimerkiksi uskoo ja kokee, että noita on se, joka lentää luudalla tuolla ja tekee tietyllä tavalla näitä. Että
tietysti hän on 5-vuotias, että hän ei myös ehkä ihan vielä kykene selkeästi niin kuin erottaa näitä asioita toinen toisistaan. Ja mä en millään lailla halua niin kuin tyrkyttää tätä. Tämä on minun elämänkatsomukseni. Ja mä haluan omille lapsilleni tavallaan kertoa kaikista asioista, mitä maailmassa ilmenee. Kaikista uskonnoista ja myös vahvasti tieteestä. Et mä toivon, että he kasvaa omaksi itsekseen. Ja mä ilolla ja jännityksellä odotan, että minkälaisia he on sitten aikuisena. Ja sitten voidaan ehkä vähän syvällisemmin keskustella näistä aiheista vielä. Teettekö jotain taikoja yhdessä? No me ostettiin nyt just hänelle synttärilahjaksi tämmönen lelu-taikapata. Että hän sai sieltä oman taikaolennon loistia esiin. Löytyy mun Facebookista ja Instagramista, jos haluatte sen nähdä. Tai TikTokista. Et sillä lailla, leikin varjolla. Ja monesti, kun hän on mennyt nukkumaan, mä oon sit itekseni tehnyt omia loitsujani ja rituaalejani, niin yhtäkkiä hän onkin siinä mun takana. Äiti, mitä sä teet? Appu, en mitään, nyt nukkumaan takaisin. Että yritän vähän, että en hirveästi tavallaan lasten edessä näitä omia asioita tuo niin esiin, koska mä tiedän, että kuitenkin se voi vaikuttaa heihin. Ja mä en halua liikaa vaikuttaa heihin. Mä haluan, että he löytää sen oman polkunsa. Mä taas pidän mun lapselle pientä noitakoulua. Hän on 3,5-vuotias ja hän päiväkodissa just mulle sanottiin, päiväkodin tädit, että se teidän lapsi on niin hauska, että kun sä aina sanoo, että meidän äiti on noita. Ja sitten mä oon vaan silleen, no niin minä olenkin. Sitten no ajaa. Ja sitten me opiskellaan yhdessä yrttejä ja me opiskellaan yhdessä ja tämmöisiä perinnetietoutta ja kiviä. Ja hän on esimerkiksi saanut hänen omassa, niin kuin, ei kastajaisjuhlassaan, vaan nimenantojuhlassa, niin hän on saanut, niin kuin, se on alkanut seremonialla, jota on ollut pitämässä 2 noitaa. Ja sitten hän on saanut lahjaksi silloin jo 3-kuukautisena ensimmäisen pannunsa ja kynttilänsä ja kivensä ja niin kuin eri elementit. Niin nämä on hänen taikakalunsa. Että mä koen, että se on se meidän perhe, missä hän elää. Niin siinä ei ole niin kuin mitään pahaa tai mitään semmoista, mitä mun tarvitsisi piilotella millään tavalla, vaan enemmänkin mä koen, että se on varmaan hänelle tosi hyväksi ja laajentaa hänen maailmankuvaa, koska sitten taas muualta maailmasta hän saa kyllä kaiken sen lopun. Mutta kirjoja luetaan ja kaikenlaisia kirjoja luetaan. Kysymys. Niin, jos on vielä aikaa. Joo. Niin mä jäin miettimään noita-termiä tai noita-sanaa, että eikö sekin niinku, tai en tiedä, mutta että tuleeko se kristinuskon kautta Suomeen tai ylipäätänsä se ajatus tai suomen kieleen. Ja sitten mietin sitä, että esimerkiksi niinku mun lapsuudessa, vaikka kun oli tällaisia verenpysäyttäjiä tai jäsenkorjaajia, tai ei heitä sanottu noidiksi eikä tietäjäksikään, vaan ne oli verenpysäyttäjiä tai ne oli jäsenkorjaajia. Tuleeko se? Joo. Etelä-Pohjanmaalta? En tule Etelä-Pohjanmaalta, mutta sieltä suunnasta. Niin, että sen, ja ylipäätänsä niin tämä noituuden, nämä niin kaikki just, että on pannut ja luudat ja muu, niin sehän on tavallaan semmoista niin kuin länsimaisen perinteen tuomaa, joka on hyvin pitkälle kristillistä perinnettä ja kirjallisuuden ja tämmöisen niin kuin viihdeteollisuuden, tai siis niin kuin kirjojen aikaisemmin. Tai onko se näin vai oliko ihan näin? Niin kyllähän nämä pannut ja tämmöiset, mistä tekin kerroitte, niin se on sitten myöhempää, että nämä suomalaiset noidat, ehkä se tulee saamen kielen sanasta, mä en nyt muista. Noeta. Joo, niin. Ei tämmöistä rekvisiittaa ole, että sehän on vähän niin kuin semmoista satukirja-rekvisiittaa. No se tulee varmaan kelttiläisiltä. Taas Niin, niin tarinoihin. ihan totta, se pata, joo, niin kyllä. pata tulee kelttiläisiltä. Aika Aivan. paljon noi populaarikulttuuri on kattanut sinne niin kuin kelttiläisen kulttuurin suuntaan, Joo. eli Irlannin, Englannin maat, niin kuin anglosaksinen kulttuuri. Joo. Niin sieltä. Tavallaan tämä tämmöinen moderni noituus on aika kaukana siitä, että siellä voi olla jotakin yhdistäviä elementtejä tai sieltä voi poimia. Se on niinku sekoitus monta asiaa, koska me ei enää eletä vaan niinku silleen 50 kilometrin säteellä me ihmiset, vaan sieltä on niinku kaikki imee kaikkialta, mutta noeta tulee mun mielestä Saanko mä livetä ihan vähän roolista ja sanoa semmoisen asian, että aika harva tietää, että noita on alkuperäinen suomalais-ukrainainen sana, joka on alun perin tarkoittanut ei suinkaan noita akkaa pahoille
suukulaisen liittolaista, vaan se on nimenomaan ollut aikoinaan samankaltainen arvostettu hahmo kuin samaani. Ja parantaja. Eli sieltä se tulee, se esiintyy eri suomalais-ugrilaisissa kansoissa vähän eri muodossa. Joo. Eli se demonisointi on tullut sitten aika pitkälti kristinuskon myötä. No tosin pitää heti sanoa, että on varmaan ihmistä aina pelännyt tyyppejä, joilla on uskottu olevan yliluonnollisia. Mutta onko noita ollut semmoinen hahmo, että kun mä jotenkin, että jos joku on tietäjä tai käyttää kasveja, vaikka parantaa sitä tai on jäsenkorjaaja tai niin se on niin kuin sivu. Noita on ollut myöskin ammattinimike aikoinaan. Se on niinku hälvennetty sen jälkeen, niin kuin monesti tehdään, kun halutaan jotain hävittää, niin sitten se terminologia myös pyritään hävittämään. Ja se demonisoidaan. Joo, mutta siis se, että tämä on myös niin kuin tämän ajan ilmiötä, kun puhutaan tästä erikoistumisesta. Että tavallaan mä mietin sitä, että millä tavalla sitä voisi vielä enemmän tuoda, jos ajattelisit, että toisi sitä elämäntapaa ja sitä ymmärryksen tapaa ja mikä niin kuin siihen, mistä säkin puhuit, että tuoda sitä niin kuin tapaa kohdata luonto. Ja silloin meidän pitäisi tavallaan rikkoa myös se niin kuin muoto, missä se tuodaan meille tänä päivänä, koska se on sitten taas sitä meidän. Sitä tässä tehdään koko ajan. Mutta se on yksi sana, mitä mä käytän kanssa paljon itsestäni, on luonnonuskova. Eli se ei ole niinku vikka, se ei ole noita, se ei ole shamaani, se ei ole tietäjä, se ei ole parantaja, vaan se on luonnonuskova. Niin se on yksi semmoinen, mikä tietyllä tavalla ei niinku hierrä kenenkään karvaa vastoin. Viljami tuolla viittaa kovasti. Niin mulla on tästä niin kuin rekvisiitasta sellaista just arkeologian kautta, että sauvat on ollut hyvin tärkeitä. Joo. Ja ne on ollut joko puuta tai on ollut metallia. Niitä on löydetty tuolta pitkin Skandinaviaa ja Suomestakin metallisia. On ollut sitten jossain vaiheessa tulkintoja, että ne olisi mukaan jotain grillivartaita, mutta ne on kyllä nykytutkimuksen mukaan, niitä on kokeiltu, ei pysty grillaamaan lihaa. Kiitos tiede. Ja sitten hatut ja sitten sellaiset asut, että hattu on ollut hyvin tärkeä ja teillä oli tuossa hatuista hyvää ja sauvoista. Ja sitten just sauvoja on ollut eri tarkoituksiin, eri tilaisuuksiin, erilaisiin menoihin. Ja sitten just ne asut, kaikki hiluvitkuttimet. Niin, rituaaliasusteet. Joo, Missä hyvin tyypillistä peittää kasvot juurikin, että pääsee syvemmin sinne omaan maailmaansa. Puput ja sitten noita pussit, niitä on löydetty. Niitä on tuolla näytillä tuolla ihan Kansallismuseossakin, että niissä on ollut kaikennäköistä, mitä löytyy myös sarjakuvista ja elokuvista nykypäivänä. Mut just Koska eihän elokuvatkaan ja populaarikulttuuri synny tyhjiöstä, vaan se on nimenomaan historiaa, se on niinku tietoa, mikä liikkuu ja elää ja sitten se muovataan siellä jossain ja tuodaan meille takaisin. Ja musta tää on just kiinnostavaa tämä keskustelu, että mistä mihinkin asiat on tullut. Joo, ja sitten itse kirjoitan uutta kirjaa tällä hetkellä. Ja tavoitteena siinä on, että mä käyn tätä noituuden kehitystä ihan kivikaudesta nykyaikaan. Ja mä käyn sitä kansainvälisellä tasolla. Että minkälaisia shamanit on muinoin ollut, minkälaista noituus oli muinaisessa Egyptissä, minkälaista se oli keskiajalla. En niinkään suomalaisesta näkökulmasta, vaan juurikin kansainvälisesti. Ja sitten mä puhun paljon, minkälaista noituus on alkanut olla 2000-luvusta eteenpäin. Juurikin kun on alkanut tulla tämä internetin kulttuuri ja yhtäkkiä me pystytäänkin ammentamaan jokaisesta erilaisesta kulttuurista, ei tietenkään suljetuista, mutta monesta kulttuurista voidaan inspiroitua ja ottaa vaikutteita. Ja se, mitä mä niinku itse nykynoitana olen nyt havainnut, niin noidasta on tänä päivänä tullut hyvin voimakas omanlaisensa hahmo, eli arkkityyppi. Ja se on monia eri asioita. Noita voi käytännössä tänä päivänä olla mitä tahansa. Ja koska se on elämänkatsomus, niin kuka tahansa, myös vaikka olisi kristinuskossa, niin voi silti olla noita ja harjoittaa sitä noituutta sen oman uskontonsa kautta. Tämä on hirveän laaja aihe ja yritän parhaani mukaan uudessa kirjassa. Ja tietysti meidänkin Noita-kirjassa vähän saisit tietoa siitäkin jo tähän. Saanko kysyä, että miten tähän, oletko sä miettinyt tässä, tai oletko törmännyt kulttuurisen omimisen käsitteeseen? Ei varmaan voi välttyä törmäämästä siihen tänä päivänä. Ja siitäkin olen kirjoittanut jo luvun. Joo, mun kirjassa on myös kulttuurisesta omimisesta.
se on vähän pakko, koska se on niin voimakas nykyaikainen ilmiö, mikä myös tuolla noita kulttuurissa ilmenee omalla laillaan. Pitikö meidän muuten lopettaa jo kello 18? Joo. No niin, sitten kello on jo 18.06. Mitä kysymyksiä? Koska On nyt, joo. Menee tässä, että suomen ruotsalaisen ja suomalaisen puolen nämä merkitykset vähän epähuomioista. Marsalkka Manner, ei vitsi, hänellä oli siis naispuolinen sihteeri, joka oli erityisen taitava, etevä, lahjakas. Tämmöinen oikein tietyissä asioissa ylilahjakas. Niin Marsalkka sanoi sitten kiitokset, että olet sinä aika tonttu. Ja Suomessa se tarkoittaa tohjaa, että tonttu sitten teet kaikki huonosti. Oli hänellä muitakin, mutta mennään jääkö seuraava kertaa. Nämä hänellä meni vähän suomenruotsia. Kiitos. Kiitos. Kiitos kaikille. Ja meitä voi jututtaa heitä saa jutut